Turun ammattiyhdistyksen Peltolan koulutulos voi opiskella myös kaksoistutkintoa. Se tarkoittaa sitä, että ammattitutkinnon lisäksi opiskellaan myös ylioppilaitoksessa. Jes, onneksi on lukiopäivä. Mennään katsomaan, millaista opiskelu Peltolassa on. Peltolassa voi lukea lukiosisällöistä äidinkieltä, englantia, ruottia, matikkaa, fysiikkaa ja kemiaa. Huomenta. Good morning, Mikko. Mä olin siellä hammaslääkärissä. Aivan, sä ilmoititkin siitä jo etukäteen, ei muuta kuin sisään vaan ja kirjat esiin. Millaista on kaksoistutkinnon opiskelu? Millaista on? Täällä opiskellaan 3 päivänä ammattiopintoja ja 2 päivänä lukio-opintoja. Mitä hyötyä on kaksoistutkinnosta? No tässä on hyöty, jos haluaa jatko-opinnoille ja sit saa sivistystä elämää. Kenelle suosittelet kaksoistutkintoa? No kyllä, kenelle vaan sopii, jos kiinnostusta löytyy ja varsinkin sit, jos tykkää tekemisen lisäksi vähän lukea. Miksi sinä valitsit kaksoistutkinnon? Kaksoistutkinto parantaa jatko-opintomahdollisuuksia. Toki työt on enemmän kuin perustutkinnon opiskelijoille, mutta opiskelu kannattaa ja lopussa kiitos seisoo.